toimii osa-alueita ja taitoja keskipisteenä elämässään ainoa. Yksi näkemys, jolla tulla toimeen. Luokitellaan ryhmiin, jotka muista poikkee. Löytyy kyllä sanat, mut kaikilla on rajansa. Kauan sua kuunnella tai pidetään ajan tasalla. Porukassa taimainen, aukasen suuni vasta vikana aiheesta. Mä puhun sulle, mut sä käännät vaan pään. Tuttu tunne, muista jättäytyä. Yhtä sähläystä koittaa pysyä messissä. Ketä varten on mun elämä käsissä. Nyt mä toivon ne vaivatta häviä. Väärät motiivit vältetään pää sisällä. Yhtä tärkeää tehtävää kärjistään. Todelliset värit mun silmissä. Mentaliteetti voi johdattaa harhaan, realismin käsittää jollain tapaa. Osittain tajua mitä mä haluan, huomioiden omia alkeita. Toki aiempaa ajatusta kaidan tuo turman tietys elinvaiheessa. Epävarmuus valtaa poistumatta, kun tottumatta on vaikeeta. Sen haluan kantaa vaikka haluamatta, nyt kun aloitan matkan se vaan sisällä kasvaa. Mitä pidemmän aikaa sitä paremmin saattaa, sitä enemmän alkaa mun sietokyky kasvaa. Tää on raskas ja oikea suunta, kannattaa askelmat koeteltuna. Se mitä vastas ei kohtaa mun toiveita, osittain intuitioni oikeassa. Altistuen mukaudun, asettuu, sopeudun maailmaan, suhtautuu paremmin. Valmiudet sulautuu, aneltuun, toteutuu vaalimaan, en lupaudu kadehtii. Kontrolloiden periaatteet, tarvojen pala taivaasta on sekin tarve tahtojen. Se mitä suoraan otetaan vastaan, ei valikointivaraa. Monella taaskaan väistetty vastuu, liitetään heikkouteen, mieltämä sattuu. Vastaamaan totuutta, kohdataan elämä. Siirretään velvoitteen sisällys kuvaamaan ehdoton loppua. Sitä mitä tarvit on vaikea löytää, puhumatta halusta, sitä kyllä tarvitsee. Mikä eteen sit haluat työstä pienen tuntumalla, se voi koitua harmikses.